Tänään on uusi päivä ja mä just pääsin kotia koululta. Mä vähän söin tossa välipalaa ja nyt mä juon kahvia. Mä en tänään oo ehtinyt neulomaan aamusta ollenkaan, mutta mulla oli tänään sellainen luento, missä mä pystyin neulomaan ja mä oon tätä mun sukkaa nyt sitten neulonut. Tää on edennyt ihan kivasti. Eli mä eilen sain aloitettua sen kantapään täältä. Ja tänään neuloin sitten kantapään luennon aikana ja sain nuo hiilakavennukset tehtyä ja sukka on nyt sitten tässä vaiheessa. Joo. Etenee aika kivasti. Kyllä. Laittaa nuo hiukset kiinni tuolta. Tänään mulla ei ole menoja illalla, vaan mä saan olla kotona, mikä on aivan ihanaa. Ja mä mietin, että mä kastelisin sen Pohjola-paidan tänään. Ja välikastelisin sen jumitus. Ja mä sain sitten huomenna jatkaa sen neulomista. Ja pääsisin sen kanssa sitten eteenpäin. Mä mietin, että nyt jumittaa ihan huolella. Joo, mutta siis ajattelin, että mä kastelen sen Pohjola-paidan ja kerin ne langat, joita mä ajattelen nyt sitten käyttää siihen kaarokkeeseen. Mä kyselin Instagramissa vähän, että mitä mieltä ihmiset on, että laitanko mä sitä vihreätä vai laitanko mä sitä punaista lankaa siihen vai ehkä molempia. Ja moni siellä vastaili, että vihreätä, mutta kyllä mä olin jo ehkä vähän niin kuin etukäteen päättänyt, että se on se punainen, jota mä käytän siihen kaarokkeeseen. Ja sillä mä kyllä lähden liikkeelle nyt sitten huomenna viimeistään, kun se ehtii kuivua se kaarrake. Juu. Mitäs muuta? Ei tässä nyt oikeastaan ole mitään muuta. Ehkä pitää vähän katsoa mun huomiselle 1 tunti tehtävä mun lauseopin kurssille, niin mä vähän sitä vielä viimeistelen. Ja sitten neulon ehkä loppuillan. Mä en tiennyt, haluanko mä neuloa tätä sukkaa kotona, koska tää on niin hyvä matkaneule, tai siis luentoneule. Niin mä mietin, että jos mä kuitenkin aloittaisin jonkun uuden työn. Mä en tiedä. Mä en oikein tiedä, mitä mun tekee mieli aloittaa. Mun ehkä tekisi mieli aloittaa joku uusi paitaprojekti sinne mun kesätyöhön, joka alkaa toukokuussa. Olisi kiva ehkä sinne joku uusi paita. Tai sitten mä haluaisin neuloa huivin, koska mä en oo neulonut huiveja, semmosia niinku isoja huiveja pitkiin aikoihin. Niin sellainen voisi olla kans kiva. Mutta nähtäväksi jää, että mitä mä tässä nyt vielä illan aikana keksin. Mutta tätä sukkaa mä en nyt ehkä halua enempää sit neuloa täällä kotona. Nyt neulon kyllä sitä. Joo. Mä vähän kun mä ton kantapään tein, niin mietin, että olisiko mun kuitenkin pitänyt tehdä pidemmät varret tähän, koska tätä lankaa on kuitenkin jonkun verran. Ja tätä tulee jäämään aika paljon. Mutta en sitten siinä luennolla, kun olin jo sen kantapään tehnyt, niin en sit jaksanut lähteä purkaa
No niin. Se on nyt tämmönen ihan hyvän mittainen. Tää on tää varsi, mutta olisi se voinut ehkä olla vähän pidempikin. Joo. Näistä tulee ihanat. Ihanan väriset. Kyllä. Mutta mä siirryn tuonne sohvalle vähäksi aikaa nyt neulomaan ja tai en neulomaan. No ehkä neulomaan. Katsotaan mitä mä teen. Sohvalle joka tapauksessa. Ja sitten kastelen sen kaarrokkeen. Niin mä pääsen sen projektin kanssa sitten eteenpäin. Mä viittin sitä neuloa vielä enempää ennen kuin mä tiedän, että se istuu kivasti päälle se kaarroke. Joo. Mutta nähdään ehkä tossa vähän myöhemmin, niin otan ehkä teidät mukaan siihen kaarrokkeen kasteluun. Ehkä. Joo. Sain siirrettyä tän kaarrokkeen kaapelille. Ja nää oli ihan sotkussa nää 2 lankaa, kun tää on pyörinyt tässä mun sohvalla monta viikkoa. Mutta mä heitän tän nyt veteen. Ja heitän sen veteen ja katon, että mitä se tekee. Mitä se tekee. Koska nyt kun se on tässä mun päällä, niin kuin huomaatte, niin tää on tällainen ei kovin imarteleva. Mä ajattelin, että jos sen sais niin kuin edes vähän matalammaksi tänne pingotettua. Ja se olisi niin kuin täällä. Niin se voisi olla ihan hyvä. Mutta mä en tiedä. Vähän jännittää tää nyt. Koska näin tää ei kyllä näytä kivalta yhtään. Hassun näköinen tää päänti näin. Joo. Mutta tää on kyllä tosi kaunis tää kaaroke muuten. Ihanan värinen ja nää on ihanat nää kuviot. Tässähän tässä Pohjola kaarrokkeessa. Tässä Pohjola-kaarrokkeessahan tehdään tällaisia nuria kerroksia tai nuria silmukoita aina välillä tänne väliin. Ja mun mielestä ne tuo semmoista kivaa elävyyttä tohon pintaan. Täällä on tehty pari nurjaa aina tuolla. Näyttää tosi kivalta. Mutta mä käyn nyt laittamassa tämän veteen vähäksi aikaa. Katsotaan mitä se sanoo sitten. Siellä se nyt on sitten vähän aikaa vedessä rentoutumassa. Mä aina puhun siitä, että se kastelu rentouttaa sitä neulepintaa. Se käyttäytyy vähän rennommin, kun sitä vähän kastelee ja antaa sille kylvyn. Niin, katsotaan nyt, miten tuo kirjoneule ensinnäkin, antaako se vähän periksi, että tää kaulus sieltä sit laskeutumaan alemmas. Ja joo, katsotaan. Mä tässä mietin, että mitä jos käykin niin, että se ei oo sellainen kuin mä haluan, että mä joudun sit niinku purkaa sen. Toivottavasti ei. No, mutta käyhän se niinkin, että jos se vaikka taittaisi näin tuplaksi sen resori, niin sit se tulee alemmas. Mutta en tiedä.
Mä jotenkin tykkään siitä tällaisesta pitkästä resorista. Pitkästä resorista siinä pään tiellä. Se näyttää musta kivalta. Joo, mutta lepää rauhassa. Noin. Tässä on se paita, mistä mä puhuin eilen vlogissa. Tää on se siis purkutuomion alla oleva paita. Joku saattaa tämän muistaa. Mä oon neulonut tän. En nyt muista, koska siitä on useampi vuosi. Mutta tässä mä oon käyttänyt tätä punaista ensinnäkin. Mitä mä ajattelin siis käyttää tossa Pohjolassa. Sitten täällä on Tukuvuulin tätä ihanaa sinistä. Sitten on myös tätä liilaa. Ja sitten täällä on muuten tämmöistä tummempaa punaista. Tässä on useampaa eri väriä. Joo. Niin tämän mä varmaan puran tästä, jos mä tarvin lisää tätä väriä. Tätä väriä, mitä tässä on tässä pääntiessä. Ja väri ei nyt näy kunnolla, kun tässä on niin vastavalo, mutta joo. Joku tällainen yksivärinen paita voisi olla kiva, siis tämän mallinen, mutta yksivärinen. Tämäkin oli kyllä ihan kiva, mutta ehkä vähän turhan jotenkin värikäs mulle. Joo. Mutta tästä mä puhuin eilen, kun mä mietin sitä Pohjolan lankahommaa, että tästähän mä saan lisää sitä lankaa. Ja mä sain tämän paidan tuolta kylvystä nyt pois ja mä otin siitä ylimääräisiä vesiä pois. Ja nyt mä sain tän tähän kokeiluun tän kaarrokkeen. Ja joo, en oikein oo ihan varma nyt. Tähän vähän jää tällaista, mitä mä sanoisin, tällaista löysää. Mutta kun sen asettelee nyt tähän, niin se niin kuin asettuu aika kivasti. Mutta mä en ole ihan varma nyt, että kuinka se tulee vaikuttaa sitten tähän kaarrokkeeseen, koska sehän ei kuulu olla näin matala ehkä. Mä en tiedä. Vähän tässä on niinku tällaista löysää. Mutta jos se niinku siirtää tähän eteen, niin se kyllä asettuu ihan kivasti. Mutta mä en tiedä. Ehkä se on ihan hyvä. Ehkä se on ihan hyvä. Se vähän on niinku tällainen. Koska jos sen nostaa tänne niinku ylemmäs, niin sittenhän siitä tulee tällainen löysä. No ei se nyt niin paha ole. Ehkä se menee. Menee se varmaan. Ja jos se ihan paha. Ja jos se nyt ei ihan niinku toimi, niin sittenhän sen voi aina kääntää. Toki mä en tykkää noin leveästä tollasesta taitetusta, että se tulee tänne alas. Mutta näin se nyt ainakin näyttää ihan kivalta tää kaarroke. Täällä tosin ei nyt oo paljon tai siis täällä ei niinku oo, että mun kainalo on niinku tässä. Että tänne ei niinku kovin pitkälti kaarroketta niin kuin
ehkä voin niinku neuloa, koska siitä tulee tosi matala. Siitä kaarokkeesta, ja sit mä en tiedä tykkäänkö mä siitäkään. Onpa haasteellista. Mitä luulette? Tuleekohan tästä hyvä? Ihanan värinen tää on. Ja mä aion nyt laittaa sitä punasta tähän sitten jatkoksi. Mutta tää on kyllä aivan upea tää kirjoneule. Ja ehkä se on ihan hyvä. Se näyttää tässä nyt ainakin ihan tosi kivalta. Mutta sitten en tiedä kuinka se vaikuttaa sitten tänne, kun se kaarroke tänne tulee kuitenkin aika paljon vielä sitä kuvioon. Ehkä se on ihan hyvä. En tiedä. Joo, mutta tässä tää kyllä näyttää, monennen kerran mä sanon, että tää näyttää tässä ainakin ihan okolta tää pääntie. No niin. No, mutta se on nyt kasteltu. Ja mä laitan sen kuivumaan. Ja sitten mä kerin sen punaisen langan ainakin tähän, niin mä saan sitten huomenna jatkaa tän neulomista. Joo. Mutta tää on kyllä aivan superkaunis. Superkaunis paita. Ihana. Ihana. Tää on muuten ensimmäinen Sarin ohje, mitä mä neulon. Niin, siis ensimmäinen. Mä en langat tuolla lattialla. Niin, ensimmäinen Sarin ohje, mitä mä neulon. Muistaakseni. Ja onpa kiva kyllä. Sarilla on tosi kauniita neuleita ja suunta. Ja on tosi niin kuin ihana se Sarin tyyli. Ja mä oon itse asiassa ostanut jonkun Sarin semmosen pienen huiviohjeen tuossa loppuvuodesta, niin voisikohan se olla se huivi, mitä mä lähden neulomaan? En tiedä. Mutta nyt mä laitan tän kuivumaan ja menen kerimään sen punaisen langan.